Barbra Streisand. Barbra Streisand. Tänään ei oikein ollut tuuria, että jäi kalat saamatta. Kalat jäi toisen kertaan, että tänä iltana taitaa joutua tyytymään mustikkasoppaan. Mustikathan ei ole ihan vielä kauan kypsiä, mutta kyllä noista jo kiisselit keittää. Tässä on pieni todistus siitä, että tää ei ole aivan käärmevapaat aluetta. Siinä on nimittäin käärme luonut uuden nahkan. Vanha on jäänyt tähän paikalle. Tai joku voisi sanoa tästä, että täällä olisi ihan helvetisti tätä itikkaa. Vähän aikaa kun täällä mustikkapaikalla, niin tätä tuntuu, että on ihan riittävästi. Mutta eipähän siinä se enempi. Mustikoita löytyy tämän verran. Ei mitenkään paljon, mutta se on aina sitäkin vähänkin parempi. Se aikaan etsiä semmosen kehikon ja sitten levitän tuon pelastuslakanan siihen päälle sitten. Noin, ja tällä tavalla alkaa valmistua puita. Ja siis tuoreesta puusta niin saa aika hyvää tämmöstä sidonta-aineesta. Noin, elikkä mitä tässä nyt äsken tapahtui, niin levitin tästä pelastuslakana. Oikeastaan on akkelimi ja tuohon päälle sitten laitan vähän vettä materiaalia, mikä sitten pitää se, että jos tuuli käy, niin se sitten pääsen niikkeen lähtemään sitä tai hirveästi hypii siitä. Laitan pressun tai tähän pienet tämmöistä reijät, josta sitten pujotin etupään läpi, että se pitäisi pysyä nyt tossa. Mutta aikahan sen lopuksi sitten näyttää. Siitä se lähtee. Käydäänkin hakemassa vähän vettä tälle pirtille. Ei hyvin paljon, mutta tuossa olisi riittävästi suuri vettä. Tää alkaa pikkuhiljaa. Tää on kiehunut tossa jo parminsa, niin se alkaa olla syötävän makuusta ja eipähän tässä ottaa tästä iltapalaa ja ruveta nukkumaan. Ja huomenna aamuna sitten lähtee kiertämään tätä aluetta ja katsoa, onko tää nyt oikeesti saari. Joutuuko huomenna sitten uiman poikkeen tai jotain muuta vastaavaa. No niin, elikkä nyt ollaan tässä niinku ihan viimeistä vaille. Tuon ruuat syöty ja äsken vielä keitin veit, että litran vettä, että saapi aamulla ja katso yön aikana juua vielä. Ja sitten tässä on tää notski ton näköinen, niin siinä täällä on ihan helvetisti näitä itikoita, niin ainut mahis on tässä tehdä semmonen homma, että ottaa tähän niinku tämmösen, tää luonnonkarkotus on tässä, että laitetaan lehtiä sitten sen jälkeen sitten laittamaan tänne nuotioon vähän kerrallaan, niin se antaa tää tuoret lehdet antaa sen verran kuivan tai tuommoista niinku paksumpaa savua, joka sitten ajaa näitä itikoita poikki.
silmiähän tää käypi aika mukavasti, mutta ei tässä hirveästi vaihtoehtoja oo. Tuossa se vaan pitäisi kohta yrittää nukkua, että saattaa olla pitkä ja vähäuninen yö, mutta semmoista se elämä aina välillä on. Sakuushammakkokin tuli kyllä. Sinne ois mennyt minun iltapala. Voi sanoa, että täällä on sen verran itikkaa, että eipähän muuten nukuta. No niin, elikkä ei sitä tullut vittuukkaan sitä nukkumisesta, joten piti lähteä etenemään vähän tuulisemmalle paikalle. Sitten tää mikään tää maassa tässä näin. Näyttää vähän siltä, että tässä voisi olla käärmeitä. Tuossa muutama sammakon on nähnyt ja sammakothan on käärme herkkua, niin ei oo vielä oikein semmonen napannut paikka, mutta tässä niin kun läksin nyt tästä luultavastikin eteläpuolelta jatkan mun matkaa ja katsotaan vähän minnekä täällä Hukkaviipivä saari vai mikä nyt onkaan. Yöllä taas mä menin parvekkeelle nukkumaan, jotta lähempänä mua ois hän. Periltäni taivas näkyy, ryhdyin ottamaan, että näen tähden lentävän. Salva, jos jossain huomaa tähden lennon, niin toivoa voit silloin mitä vaan. Yöllä ylös taivaalle mä kyynä koskasin, kävisipä pian tuulemaan. Tuule sinne missä muruseni on. Leiki hetki hänen hiuksillaan. Kerro rakkauteni, kerro kuinka ikävöi. Kerro häntä ootan yhä Tyyni oli eilen yö, mut kohta kuitenkin tuuli henkäisi ja tunteessain. Joku liikkui lähelläni, koski poskeain. Tutun käden tunsin ihollain. Enkä enää Kaurapuuroa ja pontikkaa, just oikeata